Tästä lähtee. Here we go. Erittäin paljon pahaa pitäilyä luvassa. Mindstaller. Ja minä kuolin. Mitä vittua? Homo. Vittu kun sä oot paska tässä pelissä, mikä dotke noin. Tää on niin laginen tää näppäimistö jostakin syystä. Korjan paska kone. Tällä pitkä peli edes. Vittu jälleen paskana. Mitä vittua? No niin, kato nyt. Niin, saatana. Älkää missä jo. Noin, saatana. Otapa toinen. No taktinen itse mor... Entä jos sen? Sinä just sä, moro, mitä? Ei mikä dotke saatana, etsiä. Tänne voisi... Homo on seinä! Vittu, saatana homo. Sniper. Ois pitänyt lähteä aiemmin. Enkä nyt saa! Vituu homo! Se on takkina siihen peruuttamaan. Mitä vittua se ei kääntynyt? Ei helvetti! Vitun nätti umpikuja. Vitun paska nätti, se on kyllä joku saatana pari. Vitun paska! I'm taking you with... Ois pitänyt ampu. Ois pitänyt ampu. Perkele. 3026 ollu, I rest my case. You gotta keep your head in the game, you gotta get your head in the game. 40 haistakaa, paska kaikki jalluun vaan. Kyrvän nuppi. Eiks sä käänny jumiin vaan siihen seinään? Nyt on vähän paskempi tilanne, ollaan minä. That sniper! Ei menny muuten yhtään läheltä tuo yks! Persikka, perse, homo, saatana, vittu, vittu, saatana, pidin pois niitä se, homo, pizza, shit, alo. Beat jallu, fuck off! Mä spawnin pizza, viis! Älä! Paska! Oh god! Oh god! Perkki, perkki. Vittu perkki! Yes! Tätä mä olen odottanut! Vuoden ajan! Vittu vuostuu tätäkin odotettu odottaa. Jaa! Tältä se tuntuu. Nyt se on kohta 50 voittoa. Mä oon tannut perkkoinen vittu pitää tulla. Jos the fuck, jos really fucking good man. Että näin dotket ja tot toimi tommonen. Voi vittu perse homo. Moi. Perso!
tämä ratkaisee kaiken. Kuka on parempi elämässä? Tank Trooppelista on elämä. Minä en tämmösen saatana paskaan kuollu. Okei. Okay.